Moikka, moi! Mä oon Sofia Sida. Ja mä halusin aloittaa tehdä tämmöstä vlogipäiväkirjaa. Ja mä oon muusikko, artisti. Maalaan myös tauluja. Ja mulla on pieni poika, 4-vuotias. Ja mulla tosiaan tuli just sinkku ulos. Semmoinen kuin Guerrera, eli soturinainen. Ja mä halusin teille kertoa mun tarinoita. Ja myös haluan kuulla teidän tarinanne. Ja niin kuin tiedätte, elämässä on välillä vastoinkäymisiä. Ja kolhuja tulee elämän matkan varrella. Mutta se, että kun uskoo unelmiinsa ja tekee töitä sen eteen, niin kyllä se jonain päivän palkitsee. Ja oli se unelma mikä tahansa, niin pitää uskoa siihen, mitä tekee. Ja vaikka välillä tippuu tuonne pohjalle, niin ei kun vaan ylös kiipeämään sieltä. Koska kyllä se, jos sä uskot elämää, niin kyllä se tulee. Ja tää soturinainen, eli Guerrera, esimerkiksi kertoo just siitä, että pitää olla vahva, usko siihen, mitä tekee. Ja tosiaan mä oon pienestä asti laulanut ja tanssinut, maalannut. Musiikki on mun elämä. Ja se on mun tapa kommunikoida myöskin musiikin avulla. Ja myöskin haluan auttaa ihmisiä musiikin avulla. Ja mä ajattelin alkaa tätä vlogipäiväkirjaa tekemään ja vähän kertomaan enemmän tästä mun elämästä. Pysykää kanavalla.